Tästä ei paljon lähde, mutta ei varmaan Toivostakaan lähde paljon. Pitäisi lähteä, mutta ei lähde vielä pohjavillaa, koska sulla on kovasti koitettu nyhtää, mutta ei ole. Niin. Eikä ottanut vielä lähteä. Joo, no tuon näkyy. Mutta ei sieltä niinku nyt ole irronnut yhtään karvaa niinku mihinkään. Siis, tai sitten kun ihmura, niin tulee se ihan pian hötyy. Juu, se on se rauhanuppaa sellaista. Joo. Niinku, no näillä on siellä rohtumääritelmä siihen, että näistä lähtee vähän. Niin on noin pitkiä just yksittäisiä. Alkaa sorsa-ääni. Nyt se olisi Toivosen Nami. ai jaa, tässä välissä. Joo. Kerkeet nipata. Joo, täällä on kyllä toinenkin sulla. Toivo. Toivo. Oho! Siinä on sulle haukummat. Vähän tönäsen, joo. Ei tarvitse esittää.